Ei vieläkin siinä keskustelua ehdottaa, että järjestäisiin naisten sarjoa erikseen. Joo, mä sitä mä kuulin. Antakaas vähän pojille aplodeita. Thank you.
Tuomarit, huutakaapa ja näyttäkää voittaja aina matsin lopussa, eli kumpi voittaa selvästi. Thank you.
Kyllä. Vaan rohkeasti pöydän ääreen ja nimeä paperille. Niihin otteluihin, niin saadaan hommat pakettiin. Nyt tulee Yeah.
Hei, kära mörkvänna! Ode! Tulkaa sen nauhan tälle puolelle. Taas vähän taistelijoita, niin saavat vauhtia totteluun. Thank you.
Toinen alkuerä saatiin tuossa ratkaistua, toista vielä ratkotaan, eli nyt vähän vauhtia niihin otteluihin. Vauhtia sinne ottelemaan, jos tiedätte, että ottelu, jos ette tiedä, tuutte tarkistamaan tuomarilta. Nyt on todella kiire. Oh,
Näiden otteluiden jälkeen on vielä pari ottelua ja siinä on...